Moi, jos sä käynyt katsomassa part 1, niin käy katsomaan. Jos et ole katsonut, niin käy katsomassa. Niin viimeksi jätin tähän, että mä otan tän vielä mukaan. Sitten katsotaan, mitä mä löydän seuraavaksi. Joo, eli sit mä otat vaatteita. Eli mä otin... Oho. Siinä mä otin tällaisen paidan. Kiva. Tää ei kontele. Sitten mä Tää ei koulassut. kupparin. Tällaisen pinkin kupparin. Kräkke. Sitten läkkärin. Tällaisen. Tähän on niinku sellainen. 2 litraa OHC. Joo. Sitten heippa, oot mukana vajaa.